No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen. Katse taivaalle. Täällä on lentokone jossa, tiestikö sen? Eli joo, tänään testataan lentokoneen modia, jota on aikaisemmin kerran testannut. Se oli silloin vaan semmoinen kosmeettinen näky täällä. Mutta joku, että se on semmoinen tietty juttu lisätty tähän, joka nähdään tuossa myöhemmin. Mutta niin kuin julkaisuvissaan se koneen vissi voi tippua niin kuin tuonne maahan, eli tulla liikenne, tai ei liikenne, kun lento-onnettomuus voi tulla tänne. Silloin kun mä täällä testasin pari vuotta, se oli vaan semmonen, se vaan täällä lenti välillä. Nyt siis olevina voi krässätä tänne, oliko se aika mielenkiintoinen. Nähdäänkö sä ajaa tuonne pöpelikköön, mutta missä lentokone täällä edes on? Nimittäin sitä aina täällä välttämättä edes näy. No joo. Onko tuolla? Eikö näytös ottaa paskaa? Ei se ollutkaan tuolla, joo. Kyllä se kahtelee taivaalle hommat tavallaan niinku näyttö niinku aika likaani. Ei nyt silleen mahdottoman, mutta erottuu paska kyllä näytöstä. Siinä on niinku riimatessa niinku sydetty pitkin näyttöjä. No okei. Okay. Missä lentokoneissa on? Joo, pitää mennä tarkistaa, että onko se modi päällä. Tietenkin ekana tarkistaa se. Täällä on fly by play, kyllä se täällä on päällä. Joo. Hyvä, ei tällä tärkeällä näyttöllä kylällä. Se voi olla, se tulee tuossa kohta, tai se tulee, kun mä sovitan peli. Käydän sitten peli uusiksi. Mutta nyt pitää tehdä se hetki kahto, että se löytyisi. On niinku vähän tähän modissa semmonen, tulla se jo. Hyvä niinku saattaa moni sen, että tuosta lentokenttä täällä Nordsissa sitten lähtisi lentoon tänne. Tuolla se muuten menee oikeesti. Ja se on niinku semmonen keltainen potkurikone. Hirmu ääntä pitää, huhhuh. Ui saakeli. Niinku mitenkä se niinku krässää tänne sitten, kauanko me muistaa odottamaan. No mitä mun itse avittaa, että se tippuu täältä. Että dynamiittia tätä ilmasta sen päälle siellä jähtää ja sitten tippuu alas. Ei sellaista, tuo propeeli ees pyöri, näettekö? Millä se, lentääkö se pyhällä hengellä täällä? Tää on kuskia ees kyydissä. Eikö tuossa ikkunan läpi ei näy kyllä, että onko se kettää? Mitä se onkin? SP. SP. En minä näe kotekstiä. SPLCS, joo. Nyt ei kysymys kuuluu, mihin tämän matkalla. Mä pistän ulos vai? Niinku tässä on joku semmonen tarina tai semmonen animaatio, kun se tippuu alas, joka mua kiinnostaa, mikä se on. Mitä vain, en tiedä mikä se prosentti on, se tippuu tältä taivalta alas. Onko se jokainen kerta, kun sä opetat pelin vai kerran 1000 kertaa? Kerran 1000, sitä ei tiedä kukaan muu kuin modin tekijä varmaan. Nyt se niinku lentää mapista ulos. Tuo aika paska homma kyllä tuo. Joo, se vaan lenti pois. Elää, mene sinne, hei. Elää jaksaa. Voiko sen nostaa modilla? Voi. Eikö mitään ihmettä. Aa, se kimpoo takas, kun mä... Joo. Pitää mut se kahtoo, mä menen tänne se. Niin silloin mä teen polttaa tulee takasi. Joo, okei. Okay. Mä nyt sovettaa, että ottaa niinku sove alusta. Nyt se on ainakaan vielä tippunut tuo paska. Tai sitten mä otan lataa sen pussia ja tiputan sen väkisin alas tuo. Tänne lentää bussilla vastaan, niin kone tippuu tuonne Teemun kaupalle. Se on tänne idea, että nähdään tuo tiputus. Ei ole tänne mitään muuta ideaa, kun nähdään vaan tuo. Se on varmaan kuitenkin kiinnostavaa tuo, se niin kuin syöksyy tuonne jonnekin mäkitorniin tai semmoiseen. Onko se joku tulipalo animaatio vai mikä se on? Niinpä. Niinpä, joo, joo, niinpä vaan. Okei, tuotetaan joku ottaa työkalun matkaa samalla. Vähän niinku kättä pitempää. Tuotetaan Teemo kaupalta. Laitetaan Teemo liikon lentokoneen päälle. Laitetaan Teemo lähtee muille maille kyllä tällä hetkellä.
Mä ei kaivata tällä kylällä yhtään. Ja se varmaan tulee tuolta lentää takaisin tuonne. Tässä saisi kohta näkyä se. Laitetaan Teemo niinku Turkkiin menevän lentokoneeseen. Mutta siellä jännä tässä pelissä ei oo niinku oikeesti lentokonetta. Tulee kuitenkin lentokenttä. Ja niinku jos tämä peli jatkossa olisi hyvä saa semmonen niinku tarina tähän, että jolla voisi ottaa niinku lentokoneharrastajaa auttaa niistä, vaikka sen kyytiin voi päästä tai vai niinku jokin tarina niinku. Voi joku auttaa tai sitten tuhota se lentokone tai kuin semmonen. Missä se kone nyt lentää täällä? Se kyllä onneksi kuulee kaukaa, kun se tulee. Jaa, eikö se nyt spavannut ollenkaan? Kyllä se pitäisi olla jo täällä. Teemo etipä mennyt lentokoneen. Mutta niin kuin näette, Teemo ehtii sitä konetta, kun pää kääntyy. Onko se tuolla? Ei. Jaa. Nyt sen kerran, kun on valmistaudun, niin ei tule tänne. Olen mä silti hyvä sille moni, että se ei aina tule tänne. Mä niinku todellista, eihän aina lentokoneet ilmassa ottaa samaa kone aina ilmassa. Teemo, kato toiseen suuntaan, älä kato taaksepäin. Tuolla nyt löytyi se, okei, se kyllä se spavnas taas, mutta nyt tuli vähän myöhemmin kuin äsken. Nyt Teemo pidä kiinni, kohta sä oot niinku sankari tai täys nolla. Joo. Kyllä, ai vittu. Teemo tiputti lentokoneen alas. Ei saavani, näettekö? Se tippui tuonne nyt meren pohjaa. Katolle vielä lenti, jes. Siinä se oli, näettekö? Jes. Aivan saakeli eeppinen, että on onnistu. Täällä on Teemolla vielä. Nyt se ääni pukittaa täällä. Tämä kone on niinkohan toimintakyvyyty. Mennä se itse Teemo tippuu, sitten minä sitä et tiiä. Mä arvasin, joku tulipalo tulee. Ei se törmää johonkin, se voi olla, että tuohon mastoon törmää normaalisti. Se kyllä ei oo hitboxi, ettei se varmaan siihen voi törmätä. Se oli hieno. Kyllä testaan kerran tuota. Silleen vaikka osaa vähän paremmin valmistautua, nyt oli vähän yllätys tuo mulle. Laitetaan lentokone Teemo kaapaa tuohon päälle. Otetaan kuvaa siitä. Koska miksi ei? Tämä mori on niinku yksinkertainen, mutta siisti. Miksi mä saan röökiä pois käestä? Mitä jumalauta? Röökiä kätteen kiinni. Just. Sellaista. Se kuva ottaminen tästä. Joo, otetaan tuosta. Otetaan rakeekuitti tähän vielä. Eli vielä kerran testattaa. Yritetään saada sitä kuvaa ja parempi kuva kuin kun se tippuu alas. Nyt on se harmi vaan se, että kun se menee tuota kaukaa, niin se voi Teemon kaapalle tippuksen olla aina tuo sama linja näköjään. Ja niin kun saa semmoinen linja, että se menisi tuosta Teemon kaapan yli, niin voisi tiputtaa sinne kaapan päälle se. Mutta on kyllä tyytyväinen, että tuo onnistui oikeesti. Mä olin varma, että minä en saa niinku onnistumaan millään tavalla. Tämä pitää se modelli jotenkin tuhota. Mutta se kävikin tosi helposti tuo homma, että se Teemo laittoi eteen ja se tippui heti se koneen. Nyt mä otan niinku Teemon tälleen kauempaa kiinni. Niin mä näen sen törmäyksen paremmin. Niinku tälleen tehdään se. Otetaan hoodie pois, otetaan kuvaa samalla, kun se törmää tähän sitten. Aika saakeliin kovaa kyllä. Laittakin hän tykkää sun videolle valmiiksi. Nyt on viime... Tuossa parissa videossa on ollut vähän näyttökertaa, en tiedä mistä johtuu. Jäänyt ihan 2-3 000.
on niinku summa kyllä tosi vähän. Miksi mä saattaa röökiä oikeesti pois käystä? Mä tota ymmärrän. Player controllers. Teemokin tippu kyyvistä. Ei, missä sun röökinäppä tällä se on? Mouse nolla. Tää helvettiä. Nyt on kyllä peli se on. Se oli mouse nollaan mennyt. Mikä näppään se, onko se tuo keskirulla? Mutta nyt tarvitaan taas Teemo kyytiin. Mikä koko pystyy ottamaan? Tuo on kaukasin matka, joo, tuo on tosi hyvä. Okei, sitten otan, se tulee, se tässä lentää yli. Näyttää se tulee tälleen suoraan, tai sitten otetaan kuvaa siitä. Ja se odottaa vähän paremmasta kuvakulmasta, kun se tippuu. Tästä otetaan, se tippuu tänne Fleetalionkin korjaamon kohdalle. Niin se on pakko tänne järveen tiputtaa aina. Tämä modihan löytää tuon Nexus-modista ainakin. Me ei näe, että tuossa nyt ei laita linkkiä sinne. Nyt on niinku laiska jaksaa vaivautua siihen. Nyt se näkyy, okei. Okay. Joo, oletteko valmiita? Tiputtaisi tuon järven jälkeen tuonne tielle. Nyt on joku jakson finaali tässä. Teemolla tehdään stuntti. Teemo kääntyy tänne just tälleen päin. Tiputtaa lentokoneen supervoimilla. Nyt Teemo on valmiina. Tämä on paha paikka. Nyt jos tänne perävälle hyökkää pommikone, niin Teemo tiputtaa se. Ylän pormestari tiputtaa lentokoneen alas. Mä tuon jotenkin hän onkin tähän seisomaan. Tai niinku tässä, mä oon seisoo, kun mä oon täällä ilmassa, mutta... Onkin tähän se tippuu sitten. Se on alempana kuin minä. Okei. Nyt se tulee. Siinä se on, jes. Nyt se tippuu tonne. Eikä se voi mapista ulos. Ei. No niin, se tippuu mapista ulos. Kiitoksia Teimolle. Voi persee. Just niin kun tippuu 10 metriä liian lähelle. Mä halusin että se tippuu tähän. Tässä on katsotaan yllä, että aika pieni tuo väli, missä pitää saada. Joo. Nyt tämä modi on käyty läpi. Tämä nyt modi saa jää mulle päälle. Tämä ei pee freimejä yhtään ja... Tämmönen pieni lisä tänne kylälle piristää iltaa ja nautuksia riimää tämä modi kivasti. Eli ei mulla muuta tänne. Laittakaa peukkuja ja kommenttia ja... Näemme taas ensi kerralla, eli varmaan... Varmaan yli huomenna tai tiistaina, en tiedä yhtään. Jos videota laittakaa modeja, laittakaa linkki. Kiitoksia ja näkemiin. Hei hei! Ai, että kun on...